Rautaa on maailma täynnä. Sinussakin se kiertää joka sekunti, ja sen varaan on hyvä rakentaa niin taloja kuin parempaa tulevaisuutta. Mutta tiesitkö, että raudan tehokkain muoto löytyy Liifarenalta? Se on sinun käsissäsi ja sitä komentaa kunnollisten tehtävien joukkomme. Kunnollisessa tehtävässä rauta ja monet muut treenivälineet auttavat sinua tekemään elämäntapamuutoksen, hyvästelemään kehossa turhat rasvat, löysät lihakset ja henkisen velttouden. Kunnollinen tehtävä 2 kutsuu sinut maan mielekkäimpään treenioperaatioon. Tiivis treenimuoto, kunnollisten tehtävien joukon rautaiset kuntovalmentajat ja oma treeniryhmä helpottavat tavoitteidesi ja kunnollinen statuksen saavuttamista 12 viikkoa kestävän treenijakson aikana. Kunnollinen tehtävä 2 on täydellinen treenipakettisi, johon kuuluu muun muassa 24 ohjattua ryhmäharjoitusta, InBody kehonkoostumusmittaukset treenijakson alussa ja lopussa, painonhallinta ja ruokavalioseminaari, kunnollinen tehtävä 2 treenikirja ja David kuntomaailman yhdistelmän kortti, jolla voit vapaasti treenata kuntosalilla ja osallistua ryhmäliikuntatunteihin. Kaikki tämä vain hintaan 139 € per 4 viikon jakso. Varaa oma kunnollinen tehtäväsi Liifarenan myyntipalvelusta tai osoitteesta liifarena.fi.